Ja. Joo, pienen lapsen kanssa ei ehkä samalla tavalla sitten voi ihan spontaanisti keksiä jotakin tekemistä. Joo, totta kai. Joo, ootko sä töissä tällä hetkellä vai pääsitkö kotiin? Tänään? Minulla on vapaa-aikaa tänään, koska eilen oli vapaa-aika ja minä Otin. minä Otin. otin vapaa-aikaa toista tänään. Joo. Minä Aika, olen kotona. joo. Aika monet tekevät saman, kun on se helatorstai, niin sitten ei ole niin kiva mennä vain yhdeksi päiväksi töihin, niin tulee sellainen miniloma. Joo, kyllä. Joo. Joko sä olet kesälomat varannut? Onko teillä töissä sillä tavalla, että täytyy varata kesäloma ennen kuin? Ei nyt. Minulla ei ole kesäloma nyt, koska minä olen aloittanut töissä pari kuukautta sitten. Okei, niin sitten ei puhutaan kertyä. Lomaa ei kerry vielä paljon. Joo. Joo, no sitten täytyy, jos haluaa, niin pitää vaikka vähän omaa lomaa, jos kesällä oma loma on palkaton loma sitten, jos haluaa, taikka sitten odotat, että lomaa kertyy. Joo, minä odotan sen. No niin, joo. Kristabel, tervetuloa. Kiitos. Hei. Hei. Ainakin nimi on minulle uusi. Olemmeko me tuttuja? Oletko ollut Joo, aikaisemmin? kyllä. Ensimmäinen kerta. Eka kerta, joo. Joo. Mistä kaupungista sinä tulet? Tulen susta. Okei, joo. Tervetuloa. Kiitos. Mukavaa, että olette täällä. Onko sinulla vapaa päivä tänään vai oletko töissä tai koulussa? Vapaa-päivä. Joo. Ehkä, ja minä olen opiskelija Joo. Itä-Suomen yliopistossa, mutta nyt on vapaa. Okei, no niin, sitten hyvä. Mä laitoin teille tällaisen teeman. Mulla on täällä hetkinen vuoden ajoista teema. Jos teillä on toiveita, koska tämä on nyt special-ryhmä, niin saa toivoa, jos teillä on jotain erityistä, mitä haluatte tänään tai ensi viikolla tai myöhemmin oppia opiskella, niin aina saa toivoa, mutta meillä on tällä viikolla vielä teema luonto ja ympäristö. Ja jos teille sopii, niin puhutaan vuoden ajoista. Onko se ok? Joo, kyllä. Joo. Entäs Kristabel? Haittaako? Joo. Sopii. Joo. Mä näytän teille, mistä nämä meidän niin kuin pääteemat löytyy. Mistäs Kristabel sä löysit Kimaran? YouTubessa. Okei, joo. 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 Eli sieltä kautta. Mutta mä näytän, koska meillä on täällä meillä on myös nettisivut, jossa on paljon ilmaista materiaalia. Ja täällä kotivalikossa, niin täällä on aikataulu ja teemat. Niin jos tämä on aina se pääteema, mutta aina pääteeman alla on paljon muita teemoja, niin nyt me ollaan täällä jo toukokuussa ja ollaan viikossa 20, eikö ollakin? Joo. Niin sitten jatkuu vapaa-aika ja harrastukset. Ja täällä aina 2 viikon periodeissa mennään eteenpäin. Ja sitten meillä on, jos haluat opiskella vielä Instagramissa, niin meillä Katerina on nyt työharjoittelussa heinäkuun loppuun asti, niin hän aina joka päivä samasta teemasta laittaa. Nyt meillä teemat ei ole ihan mennyt tämän rytmin mukaan, mutta normaalisti aina sama teema kuin meillä on sitten tuossa
täällä striimeissä, niin samoista teemoista tulee aina joka arkipäivä postaus tuonne, niin voi monesta paikasta sitä sitten opiskella. Mutta lähdetään liikkeelle tästä. Mulla on täällä vähän sanoja. Ja nyt nämä sanat voi olla, koska teema on vuoden ajat, niin voi olla kesä, syksy, kevät tai talvi, jostakin näistä semmoisia ehkä avainsanoja. Niin nyt kun teitä on kaksi täällä, niin ehkä Christabel, sä voit aloittaa. Valitse täältä yksi sana, mutta älä kerro, mikä sana se on, vaan ala selittää. Me sitten Diiman kanssa arvataan, eli vähän tämmöinen alias-tyyppinen peli tänään. Okei. Joo, minulla on. Okei, ole hyvä. Ala kertoa meille. Ja Diima, voit huutaa heti ääneen, sit, kun sä tiedät, mistä Christabel puhuu. Okei. On... mikä se on? Kaunis väreja. Monta kaunis väreja. Kaunista väriä. Ja... puita ovat kaunit. Kyllä. Kaunita. Ja mutta ei ole lämmin. Mikä vuoden aika? Tai mikä sana? Sä voit, Dima, kysyä myös, jos et saa tarpeeksi tietoa. Vai tiedätkö jo? Minä en tiedä vielä. Okei, kerro lisää, Christopher. Ei ole aurinko paista. Joo. Ei ole. Mitä se on? Mutta minä tykkään tämä asia paljon. Asiaista paljon enti. Joo, tykkään tästä asiasta paljon. Sinä voit mennä ulos ja kävellä. Joo. Vielä. Joo. Kyllä. Minä luulen, että minä tiedän, että se on syksy. Kyllä. Joo. Kyllä, joo. Se oli syksy. Se oli syksy. No sit, Dima, sä voit selittää yhden sanan myös, niin Christabel voi arvata. Ja... Joo, minä toivon. Esimerkiksi kun ulkona on pakasta, jos sinä voit kävellä, sinun täytyy ottaa sen mukaan. Jaha. Kerro lisää. Onko se talvi? Ei, tavallisesti se on pari.
pari asiasta. Joo. Joku sana, joita on aina kaksi kappaletta. Joo. Pätenvarjo. Ei. Ei tai voi olla kaksi, mutta normaalisti yksi. ei, minä voin sanoa, että se on vaatteet. Vaatteet. Okei. Okay. Joo. Joo, hyvä. Vaatteet. Missä ruumiin osassa, Dima? Onko se niin kuin ylhäällä vai alhaalla vai keskellä? Jos sinun kädet ovat kylmä, sinun täytyy sen. Käsinet. Joo, käsinet. No niin, kyllä, käsineet, joo. Se on. Mä ajattelin koko ajan jalkineet, mutta ne olikin käsissä. Hyvä, kiitos. Ensimmäinen lämmittely on valmis. Siellä on paljon. Haluatteko te kysyä, onko tässä joku sellainen sana, mikä ei ole tuttu? Mikä se on? Uukas. Liukas. Liukas, joo. Tiedätkö mikä on liukas? Liukas, en muista. Liima ei ehkä muista. Mikä on liukas? Liukas? Joo. Se on hyvä sana. Minä en tiedä. Kun tulee talvi, maa on usein liukas. Siinä on sitten verbi, sinä voit liukastua. Tämä on pieni onnettomuus. Voit kaatua. Eli liukas. Jos puhut englantia, niin slippery. Joo, liukas. Ja sinä voit liukastua. Suomeksi on myös verbi, mutta en tiedä, onko englanniksi. Onko Christabel sun äidinkieli espanja vai? Joo, kyllä. Okei, joo, joo. Sitten mikä se on espanjaksi, liukas? Liso. Liso, joo. Onko espanjaksi? Resbaloso. Okei, joo. Onko espanjaksi verbi liukastua? Yes. Joo. Aha. Joo, mä en tiedä, onko englanniksi tai onko venäjäksi, en tiedä, mutta suomeksi fall because of slippery ground. Joo. Jotenkin näin liukastua. Yeah. Well, ehkä we say está resbaloso, está it's verb to be in Spanish, so it needs to be together with that one to fall. Joo. Está resbaloso. Joo. Pida está. So, ehkä it's not the verb, but it needs to be with another one. Like, for example, the verb to be. Está resbaloso. Joo, joo, joo. Onko Dima venäjäksi sama juttu, että täytyy käyttää ekstra sanoja, että voi sanoa liukastua? Ei, venäjäksi me voimme käyttää vain yksi sana. Okei, mutta, joo. Mutta eri lopussa. Joo, joo, siellä venäjä on tosi rikas verbikieli, siellä vähän ne päätteet vaihtuvat, niin sitten joo, okei. Joo. Se on vähän, joo. Mut mielenkiintoista. Hyvä, kiitos. Tässä on ihan vähän tällaista orientaatiota. Tuossa on muutama kysymys. Mikä vuoden aika sun mielestä on paras ja perustele vähän miksi?
Ja sitten täällä on vielä kysymyksiä, että miten eri vuoden ajat vaikuttaa siihen, millainen mood sulla, millainen mieli sulla on, onko sulla energiaa tai ei. Ja onko eroa, esimerkiksi nyt on kevät, onko sulla enemmän energiaa keväällä kuin talvella? Niin näihin kolmeen kysymykseen voisitte molemmat ehkä vastata lyhyesti. Aloitatko sä, Kristabel? Mikä? Vuoden aika, minun paras vuoden aika on... Minulla on kaksi. Ei haittaa, saa olla kaksi. Joo, ehkä ensimmäinen kesä, koska on lämmintä. Joo. Ja sitten syksyllä. Joo. Koska kaunita väriä. Monta kaunita väriä. Joo, joo. Syksyllä on tosi kauniit värit. Joo. Miten sitten toi sun mieli ja energia, vaikuttaako eri vuoden aika? Kesällä. Joo. Onko sulla enemmän energiaa? Joo, paljon enemmän kuin syksyllä, kuin... talvella. Kyllä, joo. Se on parempi. Joo. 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 Ja se varmaan se, että on valoa, niin joo, se vaikuttaa. Joo. Koska minä ajattelen, että minulle tosi tärkeää, että päivällä on aurinko. Koska minun kotima on paljon aurinko koko ajan. Joo. Ja Suomessa täytyy syödä vitamiineja, kun meillä ei ole aurinkoa. Joo, joo, joo. Se on minulla ikävä aurinko. Niin, ja sitten suomalaiset ovat aina tosi onnellisia keväällä, kun aurinko alkaa paistaa. Joo. Ja uskon, joo, että kaikki ihmiset, jotka asuvat Suomessa. Joo. Kyllä, hyvä. Kiitos. Entäs Dima, mitä sä ajattelet? Minusta on paras vuoden aika on kesä, koska kesällä on lämmintä ulkona ja minulla on perhe ja kaikilla on syntymäpäivä kesällä. Ja se on kiva esimerkiksi juhlia syntymäpäivää luonnossa. Me voimme grillata tai vuokrata mökki. Kesällä on enemmän mahdollisuuksia. Ehkä. Joo, joo, se on totta. Minä voin sanoa talvesta esimerkiksi. Minä tykkään Suomen talvesta myös, koska täällä on monta aktiviteettia ulkona. Ja minä yritin esimerkiksi hiihto ja luistelu Suomessa. Mm.
mä olen kokeillut, on ehkä parempi kuin yrittää tässä tapauksessa. Eli olen kokeillut. Etkö entisessä kotimaassa hiihtänyt tai luistellut niin paljon? Minun kotimaassa on melkein sama talvi, mutta kun minä asuin siellä, minä en tiedä miksi, mutta minä en ole tehnyt paljon urheilua. Joo. Minä olen aloittanut urheilu paljon, kun muutin Suomeen. Joo. Monta vuotta sitten. Joo. Ehkä täällä on niinku sellaisia traditioita tosi paljon. Kaikki ihmiset tykkää harrastaa jotakin talviurheilua. Et ehkä se jotenkin kuuluu. Meillä on paljon paikkoja sille. Joo. Ja yksi varmaan voi olla, että sun elämäntilanne muuttuu. Sä oot ehkä ollut nuori silloin ja nyt sitten sulla on perhe, tai olet ehkä vieläkin nuori, mutta sitten perhetilanne vaihtuu. Vaikuttiko se myös? Elämä on muuttunut. Joo, minä voin sanoa sen. Joo. Koska minä luulen, että elämän tapa Suomessa on vähän erilaista kuin minun äidin maassa. Joo, erilainen, kyllä. Joo, no niin, nyt se tauki tulee sieltä. Joo. Ja elämän rytmi voi olla vähän erilainen, et Suomessa se tosiaan on aika tavallista, että kaikki harrastaa jotakin. No sitten tuolla on pari kysymystä vielä tällaisia lämmittelytyyppisiä kysymyksiä, että miten sä pidät huolta sun terveydestä flunssakautena ja silloin kun on pimeää ja kylmää talvella. Onko sulla, Kristabel, jotakin hyviä ideoita, että miten saat energian pysymään talvella hyvänä? Tips and tricks. Minä menen kuntosaliin. Joo. Koska ulkona ilma on huonosti. Okei. Okay. Ilma on huomana. Huono ja tosi kylmä. Joo. Mut kuntosalilla voi treenata ihan yhtä hyvin. Se on jo hyvä, rauhallinen paikka. Joo. Hyvä. Entäs Dima, onko sulla jotakin vinkkejä? Vinkki. Joo, minä menen kuntosalille myös ja enemmän minä otan vitamiinia talvella. Minusta se on tärkeä. Esimerkiksi ottaa vitamiini D. Lapsille on tärkeä lapsille ja aikuisille. Joo. En ole varma. Joo, se oli ihan oikein. Joo. Kyllä, toi on monelle yllätys vähän, kun omassa kotimaassa ei aina tarvitse talvella syödä D-vitamiinia, mutta Suomessa se on hyvä, koska meillä on se pimeä aika, niin ihan lapsille ja aikuisille. Joo, kiitos. Ja Tao, tervetuloa mukaan. Mä annoin sinun vähän kuunnella, että mitä täällä tapahtuu. Joo, anteeksi, minä unohtuu kurssi, joo. Joo, ootko sä vielä Kiinassa? Joo, olen. Okei, joo. No mä ajattelen, että tämä aika on ehkä parempi sinulle, kun viimeksi oli vähän myöhä.
Onko tämä hyvä aika sulle? On ihan hyvä, mutta minä unohdin. Onko se viesti? Joo, koska mun piti vaihtaa vähän aikatauluja, kun mulla on palaveri tuossa 4:00, niin en voi pitää silloin. Joo, mutta hyvä, tervetuloa mukaan. Me ollaan puhuttu vuoden ajoista ja tässä on vielä ehkä, sä voisit ehkä Tao ottaa semmoisen yhden lämmittelykysymyksen tuosta. Valitse joko syksy tai talvi tai kevät tai kesä ja kerro pieni tarina. Tuossa on esimerkiksi sen syksyn muistan aina tai mun elämän paras voi olla talvi tai talviloma tai keväällä tulen iloiseksi viimeinen paras tai kauhein kesäloma, niin kerro yhdestä vähän. Joo, elämäni paras joulu, elämäni ensimmäinen joulu oli 20 vuotta sitten, kun minä tulin Suomeen. Silloin se oli talvella juuri ennen joulua ja sitten oli niin mystistä. Ja lumi, satoi lunta. Siinä kaikkialla oli valkoista. Ja sitten semmoinen jouluvalot ihan katoilla. Koska joulu tarkoittaa kiinaksi pyhä henki syntymistä. Ahaa, okay. Ja sitten sinne mielikuvitus, se luoja, minä en tiennyt vielä Jeesuksesta paljon mitään. Joo, mutta kuitenkin pyhä henki, se on se jokinlaista sellaista mysteistä pyhästä. Joo, mystinen juttu. Se oli varmaan aika eksoottista, kun sä muutit Suomeen ja sitten tulla juuri jouluun. Joo. Onko se positiivinen muisto sinulla? Joo, semmoinen, koska en tiennyt mistä mitään pyhästä. Tai semmoinen, juuri se tunnelma tuntui niin pyhältä. Joo. Tunnelma, se on hyvä sana, tunnelma. Se on niin kuin se atmosfääri tai se spirit, mitä siinä on. Tuntui pyhältä. Ja sehän on pyhä päiviä, pyhä viikonloppu. Hyvä. Mutta kun olen asunut Suomessa pitkään aikaa, sitten se pyhyys, sellainen pyhä tunnelma hevisi pikkuhiljaa. Ei enää tunnu samalta pyhältä. Joo, se ei enää vaikuta samalla tavalla ja siihen varmaan tällainen niin kuin markkinavoimat, kaupat, shoppailu, kaikki tällainen vaikuttaa siihen, koska se on ehkä vähän, se spirit ei ole ehkä niin vahva kuin se voisi olla. Joo, kiitos muistosta, että jaoit meidän kanssa muiston. Mulla on täällä tällainen pieni linkki materiaalissa, dialogit. Mä tiedän, että ainakin Dima valmistautuu YKI-testiin. En tiedä, onko Krista pelillä. Onko sä käynyt jo vai oletko? Joo, ensimmäinen kerta viime kesänä. Okei. Oletko menossa uudestaan myöhemmin? Joo, se on ok kirjoittamisesta, mutta se on tosi tärkeää, että minä myös ymmärrä. Kyllä. Parempi ja myös puhumaan. Kyllä. Joo, se on vaikea testi. Se ei ole koskaan helppo ja se on aina koska jännittää, mutta me tehdään vähän sen tyyppisiä harjoituksia nyt tänään. Mulla on tässä, mä valitsen, koska on kevät, niin tässä on tällainen pieni dialogiharjoitus. Ja laitan ihan pikkusen isommaksi. Tämä on siis tosi lyhyt. Nyt mä luulen, että Tao voi ehkä tietää, en tiedä tietääks Diima tällaisen fraasin. On ilmoja pidellyt.
Oletko kuullut tällaisen fraasin joskus? Dialogin nimi. En minä tiedä valitettavasti. En ole. Minä en tiedä. Joo, sitä sä et voi translatorilla, et voi kääntää. Se on ihan mahdoton kääntää, ei voi. Mutta tämä tarkoittaa, tai siis tämä ei tarkoita mitään. Ihmiset kun keskustelee, niin voi olla, että joku sanoo, että no joo, on ilmoja pidellyt. Ja se tarkoittaa vaan, että joo, taas on ilma, aurinko paistaa, sataa vettä. Hyvin usein tämä voi tarkoittaa sitä, että sataa vettä jatkuvasti, mutta tämä on niin kuin holding weather, something like this, mutta sillä ei ole mitään hyvää ideaa. Se on vain fraasi, kun sinä haluat olla kontaktissa toisen ihmisen kanssa ja sanoa, että no joo, taas on sää. Again, there is the weather. Ja se ei ole niin kuin, ei ideaa. Se on, esimerkiksi vanhat ihmiset voivat sanoa näin, että no joo joo. Voit sanoa myös, joo joo, aina sataa. Mutta se on yksi variantti. Voi olla selitin huonosti, mutta oikeasti ideaa ei ole tässä. Mutta mitä me tehdään nyt? Sinä tapaat sinun naapurin ja on ensimmäinen aurinkoinen kevätpäivä. On ensimmäinen aurinkoinen kevätpäivä. Tervetuloa Gwendoline myös mukaan. Ja nyt kuka haluaa aloittaa? Me voidaan tehdä tämä dialogi yksi tai kaksi kertaa. Sinä olet sinä ja minä puhun naisen repliikit. Ja mä sinun voin aloittaa. Moi. Moikka. Jos haluat Gwendoline aloittaa, niin se sopii kyllä. Okay. Joo, mutta sitten sä olet sinä ja joo, täällä on sulla 20 sekuntia aikaa vastata ja sitten mä jatkan sieltä. Eli tämä on vähän samanlainen kuin ykitestissä, tällainen dialogiharjoitus. Okay. Joo, harjoitellaan. Joo, oletko valmis? Olen. Noniin. Ihana ilma. Pitkästä aikaa aurinko paistaa. Mihin sä olet menossa? Joo, tosi ihana ilma. Mä oon menossa töihin. Joo. Voi kun kiva. Mä ajattelin, että mä menen kävelylle, kun kerrankin on lämmintä. Tuutko mukaan? No, se on hyvä idea, mutta kun mä myöhästin jo töihin, järjestetään seuraava aika kävelemään. No, tuu toisen kerran sitten. Mun täytyy varmaan kohta juosta, kun mulla on ruoka uunissa. Tuutko joku toinen päivä mun kanssa lenkille? Olisi tosi kiva jutella rauhassa. Joo, kiva. Nähdään sitten toisen päivän, eikä ensi viikko. Nähdään. Hienoa. No kokeiltaisiko kuitenkin huomenna tai ylihuomenna? Mihin aikaa sulle sopii? Huomenna sopii. Kello 16 huomenna. Samassa paikassa tavataan. Mulle sopii. Nähdään sitten. Nähdään sitten huomenna. Huomisen. Hyvä, kiitoksia. Joo. Ja täältä, jos haluat katsoa, niin täällä on nämä. Mitä mä sanoin, sitten teidän vastaukset on siellä erikseen. Kristabel, haluatko saman dialogin vai eri? No sama. Jos olet rohkea, niin kokeillaan sinulle. Sun suosikki vuoden aika oli kesä tai syksy, niin jätetään Dimmalle se kesä, niin otetaan sulle syksy.
Täällä on, tuossa on kesä. Missäs täällä on? Tuossa on talvi. Onko täällä? Tässä on syksy. Eli siinä on sinulla. Sä voit ihan hetken aikaa katsoa tätä dialogia ja mä etsin. Otsikko on taas sama. On ilmoja pidellyt, eli on taas sää. On syksy ja sinä olet hississä naisen kanssa. Minä olen nainen ja sinä olet sinä. Ja tämä on ykkösdialogi. Joo. Mitä ajattelet? Oletko valmis? Voidaanko aloittaa? Kristabel. Okei. Joo, yritä reagoida, mitä mä sanon. Joo, nyt on syksy. Okei. Aloitetaan. Okei. Se on taas oikein paras aika vuodesta. Pimeetä, märkää ja kylmää riittää. Joo, tosi, tosi paljon. Mä haluan, että ilma on parempi kuin viime vuonna. Oli kyllä taas niin huono kesäkin, että ei millään meinaa jaksaa tätä pimeää alkutalvea. Voi kun tulisi edes vähän lunta, niin olisi vähän valoa. Kyllä. Mä tykkään... mä tykkään... Palopäivää ja mutta pimeä päivä ei ole hyvä. Joo. Juu, toki se on sitten taas sitä lumityötä aamusta iltaan, että saa edes auton pois pihalta. Ja jalkakäytävät ovat liukkaat, vanhat ihmiset kaatuvat ja loukkaavat itsensä. Mä ajattelen, että talvi on tosi hyvä vuoden aika, mutta se on tosi, tosi kylmä. Niin. Positiivisestihan sitä pitäisi ajatella, vaan kun ei aina jaksa, kun on pimeätä ja synkkää. Joskus mä ihmettelen, että ihmiset asuvat täällä Suomessa, mutta onhan monet Floridaankin muuttaneet talveksi. Mä ajattelen, että Suomi on hyvä paikka asua, koska Suomi on rauhallinen maa ja ihmisiä auttavat ihmisiä. Toisiaan. Joo. Niinpä kai se on. Pitää varmaan minunkin mennä apteekkiin D-vitamiiniostoksille, että minä saisin vähän tuota sinun positiivista ajattelua. Mukavaa päivän jatkoa. Kiitos, hei. Hyvä. Sehän meni hienosti. Joo, kun minä ymmärrän, mutta joskus minä unohdin sanoja, että tämä on minun ongelma. Niin. Joo, se on voi freeze. Joo, mutta ei mitään probleemaa, se oli ihan hyvä. Ja jos sä haluat katsoa, niin täällä materiaalissa, mä en tiedä huomasitko sä, niin tuolta voit klikata. Mä laitan sen tähän chattiin myös, niin voit katsoa, mitä mä puhuin. Mutta sitten otetaanko Dimalle se kesä? Se on, jos muistan oikein, niin se on täällä viimeinen dialogi. Eli
nyt voit katsoa, Dima, tästä on ollut tosi sateinen kesä. Ja taas sataa vettä ja on tulossa ukkosta ja matala paine. Muistatko, mikä on matala paine? En muista, mitä se tarkoittaa. Joo, matala paine on niin kuin se niin kuin ilman, mikä se on, se niin kuin ilma tulee alas. Ilma on painava, se on niin kuin pressure, se on niin kuin, onko se air pressure, en tiedä onko, mutta se silloin kun sataa vettä, on matala paine, ilma on alhaalla, ja silloin kun on korkea paine, on aurinko paistaa ja ilma menee ylös. Mm-hmm. Joo. Joo. Ja ukkonen, muistatko? Ukkonen, millainen sää? Joo, minä toivon, että minä tiedän. Se on, minä en tiedä, kuka, miten sanoa. Mutta minä toivon, että minä tiedän. Joo, joo, mutta ukkonen kuitenkin on salamoi, on jyrisee, thunderstorm, jos joo, tiedät jo. Englannin. Mm-hmm. Joo, okei, hyvä. Ja minä olen nainen ja sinä olet sinä. Aloitetaan. Miten se jaksaa aina sataa? Taas sataa vettä. Viime kesäkin oli tosi märkä. Miksi ei koskaan ole lämmintä? Eikö sua harmita yhtään? Joo, tänä vuonna kesä on tosi sateinen ja minä muistan, että viime kesä oli sama. Mutta minä toivon, että pian siellä on aurinkoinen kesä ja me voimme olla luonnossa paljon. Totta. Mua ei yhtään haittaa, jos joskus on märkää, mutta jos se on vuodesta toiseen sama joka ikinen päivä, niin kyllä alkaa potuttaa. Milloin sulla on kesäloma? Minun kesäloma on pari viikkoa vasta ja me matkustamme Espanjan ja mitä toivon, että siellä on parempi saa lämmintä ja aurinkoinen, mutta minä toivon, että siellä ei ole helle. Kuulostaa hyvältä. Mulla on loma tänä vuonna vasta ihan loppukesästä. Se alkaa vasta elokuun puolesta välistä. Mutta sitten mä olenkin tosi pitkään lomalla. Kuulostaa hyvältä, mutta missä sinä suunnittelet matkustaa? Ja joo, mä lähden kuukaudeksi Lontooseen. Mun ystävä asuu siellä ja mä tulen takaisin vasta syyskuussa. Joo, se on pitkästä lomaa. Hyvä. Kuulostaa hyvältä, mutta nyt minä olen kiire ja minun täytyy lähteä töihin. No niin, onpas aika mennytkin nopeasti. Mun täytyy myös jatkaa matkaa, mut hei, nähdään taas. Nähdään. Okei. Oliko helppo, vaikea vai jotakin siltä väliltä?
Se oli hankala minulle, koska se oli vaikea ymmärtää, mitä sinä sanoit. Joo, joo. Sä voit nyt tämän tunnin jälkeen ehkä kääntää, että se koska on, mutta aika tosi hyvin sä reagoit. Mä en yhtään huomannut, että sä et ollut ihan varma, ymmärsitkö kaikki. Eli se on juuri se, mitä täytyykin tehdä sitten ykitestissä, kun on tämän tyyppinen tehtävä. Että reagoit, reagoit, reagoit. Ei haittaa, vaikkei joka sanaa ymmärrä. Joo. Tosi, tosi hyvin meni. Joo, hyvä. Taolle jäi, meillä oli kevät. Mikäs meiltä puuttuu vielä? Oliko talvi? No niin, sulle tuli nyt talvi, koska sä just puhuitkin talvesta. Eli Tao, sä tapaat ulkomaalaisen, joka on ensimmäistä talvea Suomessa ja hän tarvitsee apua. Sulla on jo kokemusta. Mä olen nainen ja sä olet sinä. Onko ok? Joo. Joo, mä laitan vähän isommaksi ton, että se näkyykö se hyvin. Joo. Voi vitsi, että on kylmä. Sulla on tosi lämpimän näköinen takki. Mistä sä ostit sen? Joo, minä ostin tämän takin tavaratalosta. Siellä oli paljon erilaisia paksuja. Takia. Se varmaan sopii tähän säähän. No joo, mä tarvin kans jonkun tollasen takin. Mulla on ihan liian ohut takki ja koko ajan kylmä. Mitä muita vaatteita mä oikein tarviin talvella? Joo, kannattaa ostaa sellaisia lämpiä sisävaatteita. Like semmoinen, miten sanotaan, semmoinen villasukat, villa tai paita tai villahousut. Jos laitetaan sitten se päälle, laita sitten sen takki takana, ala. Sitten se tuli niin hyvä olo ulkona, vaikka ulkona on kylmä. Ai kamala, niin paljon vaatteita. No pakko kai se sitten on. Entä miten sä oikein pysyt pystyssä, kun on niin liukas? Mä meinaan koko ajan kaatua. Joo, kato, mulla se kingällä on tämä, miten sanotaan tämän muovi. Tämä semmoinen, joo, minä en osaa sanoa, sellainen, se pystyy paikalla se. Tämä ei osta kaupassa, no 10 euroa, sinne saa laittaa kengät päällä. Sinne pitää olla tietyt kengät, joo tämä on se erilaiset kengät. Minulla on erilaiset kengät siellä, kun minä kävelen liukalla katolla, minä en kaatu, minä voi olla pystyssä. Jaa, no kai sit mun täytyy ostaa sellaiset myös. Hei, kiitos sulle avusta, mä lähden nyt ostamaan sitä takkia. Ai niin, missä päin se kauppa on? Joo, niin kevelle. Kato, tämähän se tämä vasemmalle. Sitten siellä nurkassa on sinne näin semmoinen kioski. Se kioski takana on se tavaratalo. Oi, asia selvä. Kiitos. Toivottavasti mä löydän. Toivottavasti. Kyllä sinä löytät. Joo, hyvä. Kiitos. Mites Tao? Oliko helppo vastata? Ei ole. En muista, mitä se kinkät nimi. Mitä se laitaa se talvella? Tarkoitatko sä sellaisia niin kuin piikkipohjia? Joo, piikkipohja. Joo. Okay. Piikkipohjat, sellaiset, mitkä voit laittaa kengän päälle. Joo. Joo. Ne on tosi kätevät. Kyllä, okay. Jos on... Mikä se on kirjoitetaan, tämä sanoo? Piikkipohja, joo. Mä voin kirjoittaa sen tänne. Piikkipohja, joo. Se on piikki on sellainen niin kuin neula tai semmoinen
pohja tai sitten piikkipohjalliset. Aha. Mutta on myös sellaiset kingaj, onko se? Niin, joo, joo. Ja mm-hmm. sitten yleensä, jos on sellaista materiaalia, kengän pohja, sellaista kumimateriaalia, niin sekin auttaa. Et jotkut kengän pohjat on tosi, tosi liukkaat ja jotkut sitten ei ole niin liukkaat, vaikka ei olisi piikkipohjaa myöskään. Hei, hyvä. Kiitos paljon ja nyt mennään eteenpäin ja me ehditään. Mulla on täällä tilanteita ja sit mulla on täällä mielipiteitä. Ehkä me otetaan nopeita tilanteita, kun teitä on 4 tässä, niin kaikki ehtii sanoa jotakin. 10 tilannetta ja sä voisit siitä valita itsellesi yhden. Mä teen pienen muutoksen tähän. Mä otan tuon slaidin vähän eri paikkaan, niin ehkä näette paremmin, kun mä kirjoitan, mitä te puhutte. Ehkä Gwendoline, sä voit aloittaa, kun sulla oli viimeiseksi tuo. Pystytkö puhumaan? Kyllä, pystyn. No niin, hyvä. Mä laitan tämän näin ja sitten mä laitan vähän tuota tänne. Näkyykö teille nyt hyvin? Ei, en näe. Ei kauhean hyvin, se on sen verran niin. Pieni. On vielä pieniä pilota. Entäs nyt? Nyt on parempi. Joo, mä laitan vielä tuon. No niin, ehkä siitä näkyy. Niin saat valita numeron ihan vapaasti. Ja voitte kaikki katsoa siitä, että minkä tilanteen haluat ottaa. Ja noin 30 minuuttia puhumista ei tarvitse puhua. Eli situaatiotehtävät, tilannetehtävät. Ykitestissä näitä tulee sarja, niitä tulee monta peräkkäin. Tavallisesti voi olla ehkä 5 tai 6, ja siinä on aika lyhyt aika niiden välillä, että sä vaan nopeasti tutustut tilanteeseen. Nyt kun me harjoitellaan, niin on vähän enemmän aikaa. Löytykö Gwendoline jo? Okei, okay, joo. Mä voin kokeilla numero 5. Okei, okay, hyvä. Eli pihalla on lunta ja naapuri on vuorossa ja sinä olet kiireinen. Lumityöt pitäisi tehdä ja koputat naapurin oveen. Mitä sanot? Moi. Mä tulen myös teille, että se on teidän vuoro tänään tehdä lumityöt. Mm. Ja on vielä puutu. Ehditekö tulen nyt tehdä sitä, kun mulla on kiire ja mä haluan ajaa mun auto pois. Mm. Auton pois pihasta varmaan. Pihasta. Joo, auton ja pois. Ja estää sitä. Joo, joo. Se on hankala tilanne, jos naapuri ei ole tehnyt ajoissa ja sä myöhästyt töistä. Siksi. Joo. Hyvä, kiitos. Ehdittekö tehdä nyt? Anteeksi, mä otan. Ihan pieni hetki. Hyvä, kuka on seuraava? Joku muu kuin minä saa puhua. Onko Kristabel, kerkesitkö katsoa? Joo, kyllä. 3. Numero 3, okei. Okay. Sulla on loistava joululahja-idea. Ja lahja on kallis, sinä haluat kysyä mielipiteen. Hyvä. Joo. Kerro, mitä haluat ostaa ja miksi. Kyllä. Okei. Okay. Mä haluan ostamaan mikä se on? Unohdin sanoja.
Mä haluan ostaa kenkiä. Valkoinen kenkiä. Koska minä kävelen paljon ja se on tosi tärkeää, että minulla on uuden pari. Tosi tärkeää, että mulla on uusi pari. Kyllä, että ne toimivat hyvin. Mä kirjoitan näköjään ihan mitä sattuu, mutta ei, korjataan. Hyvä, kiitos paljon. Sitten Dima, mikä tilanne sulle? Valitsen numero 6. Okei. Ja siellä uusi vuosi, uuden vuoden lupaus. Ja sulla on hyvä idea. Ole hyvä. Moi. Kuulostaa hyvältä, että sinä haluat tehdä uuden vuoden lupauksen. Ja minä toivon sinulle ja minä neuvon sinulle esimerkiksi se olisi hyvä lupaus alkaa syödä terveellisesti ja liikkua enemmän kuin ennen. Kyllä, loistava ja aika tyypillinen uuden vuoden lupaus. Hyvä, hienoa, kiitos. Ja vielä taolle viimeinen, eli mistä voisit, mikä on sun valinta? Joo, 8. 8. Joo, eli aurinko paistaa. Ja... Joo, tämä on hyvä. Nyt tällä hetkellä juuri täällä paistaa aurinko. Mitä sanot? Joo. Hei, Lumi, nyt kannattaa mennä ulos. Aurinko paistaa, katso ulkona, niin hyvää ilmaa. Muistaakseni sinä viime päivänä sinä olet vähän masentunut, vähän huonolla tuulilla. Nyt minä haluan pitää sinua. Mene kävelylle minun kanssani. Me menee vaikka kävelle metsässä ja ihan jutella rauhassa ja nauttia aurinkoa. Mennään juttelemaan rauhassa ja nauttimaan auringosta. Hienoa. Joo, tähän aurinkosta. Joo, loistavaa. Kannattaa mennä ulos. Kato, aurinko paistaa. Ja sä olet ollut vähän masentunut ja huonolla tuulella. Sä haluat piristää nyt ystävää. Ja mä vähän yhdistelin sun lauseita. Mä vähän tiivistin niitä sillä Joo. tavalla, että mennään metsään juttelemaan rauhassa ja nauttimaan auringosta. Niin siitä tulee vähän semmoinen sujuvampi Joo. flow. Hei, hyvä. Kiitos tosi paljon. Ja me just pysyttiin aikataulussa. Mulla alkaa minuutin päästä seuraava palaveri, niin oikein ihanaa viikonloppua ja mennään ulos metsään juttelemaan ja kävelemään ja kaikkea. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Mukava jutella. Moi moi. Hei. Hei.